Eli voi opiskella taideteollisuusalan perustutkinnossa verhoilua ja lasialaa. Ja se lasiala on meillä siellä Nuutajärvellä. Tekstiili- ja muotialan perustutkinnossa uusi nimi 1.8. alkaa. Niin siellä mittatilausompelijoita, sisustustekstiilien valmistajia, designtekstiilien valmistajia, jotka on siis oikeasti kutojia, suutareita ja modisteja. Eli nyt olen viimeistelemässä tässä mun näyttötyön laukkua ja reunat kaipaa vielä vähän huoltoa ja väriä. Eli syrjäväriä on tässä näin ihan raakareunaa vielä ja se antaa semmoisen huolitellun ja viimeistellyn kuvan. Ja nyt uusi tutkinnon peruste tosiaan tulee 1.8. voimaa ja siellä vielä vahvemmin kuin aikaisemmin on mahdollisuus ottaa ristiin näistä eri jutuista palasia. Ja mä katson, että se on se meidän yksi iso valtti, että opiskelija meille tullessaan voi laaja-alaisesti opiskella niitä asioita. Tykkään käyttää kierrätysmateriaaleja. Kierrätysvarkku on ollut ihan parasta. Ja vanhoja lakanoita käytän hyväksi jossain vuorikankaina. Ja sitten on kierrätyskuiduista valmistettuja kankaita kanssa, mitä on käytetty. Itse asiassa perustin nyt tänä talvena oman yrityksen. Ja sitä kautta sitten yritän saada ihmisille kauniita koteja.